Aspetta, va, ammo la sura. Vado a flare. Mitä morta mitä me oma? Täällä on. Tää flare tsiä. Vittu on kone tossa. Lentokone kesken saitte. Lare olisi hyvä. Ei oo. Okay. Olematon takas. Jäi. Tuottanut monta. Mä saat vittu yksittää. Mä luulettakaa kuole. Juoksee tän pääkuussa. Petää tän koodin. Hyppäs tommosen juoksuhaitaan ilmassa ampuu mut siin. Hyppy aika käytyy oikealle ampuu mut. Niinku instanttiiva. Jep jep. Voitte ykkönen sit. Munition pour toi.